kello on kohta 8 ja Vääksyn yhteiskoulun liikuntalinjan aamureenit alkaa. Aika siistiä päästä mukaan. Moikka, mä oon Preilin Oskar, mä oon Vääksyn yhteiskoulun liikuntalinjan koordinaattori ja liikunnan ja terveystiedon opettaja täällä näin. No, liikuntalinja on tarkoitettu pääsääntöisesti urheilijoille, aktiiviurheilijoille, kenellä on joku valmennuksen piirissä, mutta toki sitten on myös sellaisiakin, jotka on ehkä kiinnostunut liikunnasta ammatiksi, niin meillä on myös kursseja sitäkin varten tarjolla. Liikuntalinjan vahvuutena meillä on ehkä se, että meillä ei ole mitään lajipainotteisuutta. Tälläkin hetkellä, kun meillä on yli 20 urheilijaa, niin siellä on noin 13-14 eri lajin edustajaa. Kerttu ja harrastan cheerleadingia. Niilo Partanen, capoeira. Mä oon Elsa ja harrastan ratsastusta. Pyry Nieminen ja yleisurheilu. Mä suosittelen tekemään niille, joilla on joku harrastus ja voisi hyödyntää omia treenejä koulun ohella, joka helpottaisi treenaamista, jotta arki ei tuntuisi niin raskaalta. Plus tykkää liikunnasta, jos on joku laji, mitä haluaa tehdä, niin se on hyvä siihen myös. Siis nämä ihan huippuja nämä kaikki harjoittelut, mitä täällä tehdään. Tervetuloa!